Voisin ehdottomasti suositella Paronaa muillekin, koska selkeästi heillä on sen alan osaaminen ja ammattitaito hyvin hallussa. Mä oon Mari Fiilman Tukenassa ja täällä Tukena Tähtiömenan palveluyksikön johtajana. Tukenalla on yksiköitä oikeastaan ympäri Suomea ja nyt sitten saatiin myös tänne pääkaupunkiseudulle kehitysvammaisten asumispalveluyksikkö. Kehitysvammaisten palvelusäätiö ja Tukena on oikeastaan tehnyt Baronan kanssa jo pidempää tiivistä yhteistyötä. Baronan kautta yhteistyössä ollaan saatu rekrytoitua meille uusia työntekijöitä ja sijaisia ja myös sitten filippiiniläisiä on sitten tullut Suomeen heidän kauttaan meidän yksiköihin töihin. Barona rekrytoi meille tänne Tähtiomenaan kaikki meidän 21 työntekijää ja he hoiti kaikki nämä meidän alkuhaastattelut ja työntekijöiden kartoitukset ja tämmöiset ensimmäiset valinnat. Meille tänne Tähtiomenaan Barona rekrytoi lähihoitajia, sosionomeja, sairaanhoitajia, geronomin ja toimintaterapeutin. Baronan kanssa yhteistyö toimi todella hyvin. Heiltä sai aina väliaikatietoa, missä mennään ja onko hakijoita. Hyvässä yhteistyössä saatiin koko prosessi alusta loppuun hoidettua. Parasta tässä Baronan rekrytoinnissa oli sen palvelun sujuvuus. Työntekijät löytyi nopealla aikataululla ja sieltä valikoitui meille ihan huipputyöntekijä.